Onko joku, joka tahtoo luottaa Herraan? Joku, joka uskoo Jumalaan? Kysyn nyt sulta, joko sä käyt tietä taivaan? Onko joku, joka tahtoo luottaa Herraan? Joku, joka uskoo Jumalaan? Kysyn nyt sulta, joko sä käyt tietä taivaan? Onnellinen olen, kun mä uskon Herran. Onnellinen olen, kun mä Herraa seuran. Kysyn nyt sulta, joko sä käyt tietä taivaan? Onko joku, joka tahtoo luottaa Herran? Joku, joka uskoo Jumalaan? Kysyn nyt sulta, joko sä käyt tietä taivaan? Kiusauksen voitan, kun mä uskon Herran. Eteenpäin saan käydä, kun mä Herraa seuran. Kysyn nyt sulta, joko sä käyt tietä taivaan? Onko joku, joka tahtoo luottaa Herran? Joku, joka uskoo Jumalaan? Kysyn nyt sulta, joko sä käyt tietä taivaan? Onnellinen olen, kun mä uskon Herran. Onnellinen olen, kun mä Herraa seuran. Kysyn nyt sulta, joko sä käyt tietä taivaan? Kysyn nyt sulta, joko sä käyt tietä taivaan? Oikein hyvää sunnuntaipäivää jälleen. Elämme toukokuun puoliväliä. Itse asiassa tänään tämän päivän jumalanpalveluksen olimme suunnitelleet, että viettäisimme jo yhdessä täällä rukoushuoneella, Kälviä helluntaiseurakunnan rukoushuoneella. Ja yllätykseksi joudumme jälleen, tai oikeastaan pettymykseksemme, joudumme jälleen pitämään näin videon välityksellä tämän jumalanpalveluksen. Korona, jälleen epidemia täällä Kokkolan alueella, Keski-Pohjanmaan alueella on kiihtynyt, ja mekin haluamme seurakuntana noudattaa soiten ohjeistuksia, avin ohjeistuksia. Mutta ehkäpä niin kuin tuossa juttelimme aikaisemmin, niin ehkäpä tämä jumalanpalvelus ja tämän jumalanpalveluksen sanoma on tarkoitettu myös jollekulle sellaiselle henkilölle, joka ei olisi muuten kuullut tämän päivän sanomaa. Tämän päivän näitä lauluja, tämän päivän puheita ja todistuksia, nimittäin tänään Sirkka-Liisa Junkkila tulee käyttämään puheenvuoron, todistuksen. Hänen koko alkuvuotensa oli, voisiko sanoa, toisenlainen, mitä hänkin suunnitteli elämässään. Hän tulee kertomaan omasta elämästään ja alkuvuoden Jumalan avusta ja kuinka Jumala on auttanut monessa asiassa. Ja sitten myös Päivi Marjeta tulee puhumaan. Ja kuten äsken jo Sirkka-Liisa ja Mariana ja Elina tuossa lauloivat, he tulevat laulamaan tässä tilaisuudessa useampia lauluja. Ja toivotamme sinut jälleen näin YouTuben ja Facebookin välityksellä tervetulleeksi tähän toukokuun puolivälin jumalanpalvelukseen, sunnuntain 16. päivän jumalanpalvelukseen. Ja toki me toivomme ja haluamme, että me voisimme viettää sitten ihan livenä täällä rukoushuoneella Erikssonin katu 2, joka on meidän seurakuntamme osoite ja rukoushuone täällä Kälviällä, niin ihan livenä
kesäkuun alusta sitten, kun tämä korona antaa myöten. Mutta me haluamme siunata tämän yhteisen hetken Jeesuksen nimessä ja pyydämme siunausta tälle päivälle, tälle tilaisuudelle. Saako Jumala jälleen puhua sanansa ja laulujen kautta meille itse kullekin ja erikoisesti sinulle, joka tänään haluat kohdata Jeesuksen. Ja uskon, että kun me julistamme Jumalan sanaa pyhässä hengessä, niin aina silloin joku saa kosketuksen eri puolilla Suomea, eri puolilla maailmaa, kun tätä YouTube-videotakin ohjelmaa katsotaan. Rukoilemme ja siunaamme tässä tämän Jumalan palveluksen hetken. Rakas taivaallinen Isä, meidän vapahtajamme, jälleen tänään me haluamme pyytää siunausta tähän hetkeen. Kiitos siitä, että siunaat Sirkka-Liisaa, Marianaa ja Elinaa, kun he laulavat. Kiitos siitä, että Sirkka-Liisa on todistuksen kautta jälleen me saamme kuulla, kuinka Jumala sinä Jeesuksessa Kristuksessa olet johdattanut pyhänkesi kautta ja auttanut monessa asiassa Sirkka-Liisaa tämän vuoden aikana. Kiitos, että siunaat päiviä, joka tulee julistamaan tänään Jumalan sanaa. Ja kiitos, että meitä itse kutakin tänään siunaat sillä armolla, mitä me itse kukin tänään tarvitsemme. Näin me haluamme rukoilla, Jeesus, sinun nimessäsi. Aamen. Aamen. Siunattu varmuus, Jeesus on mun. Oi mikä riemu on pelastetun. Jumalan lapsi, perillinen, verellä pesty on Jeesuksen. Tämä on.
Jeesus sanoo, minä olen maailman valkeus, joka minun seuraa, ei pimeydessä vailla. Siihen aikaan, kun itse olin lapsi, ei maailma ollut vielä niin valaistu kuin se on tänä päivänä. Varsinkin kun asun syrjäseudulla, niin siellä ei ollut edes ulkovaloa. Kieltämättä pelkäsin olla pimeässä yksin. Paras ystäväni asui vajaan kilometrin matkan päässä ja talojemme välissä oli vanhoja riihiä, pajoja, jotka ammottivat ovet auki kammottavina. Usein aika vierähti ja pimeä pääsi yllättämään. Ystäväni Terhi lähti minua saattamaan, mutta hänkään ei uskaltanut tulla kuin pikkusen matkaa, koska hän ei tohtinut mennä takaisin kotiin. Sitten soimme, että hän laulaa. Ja kun välimatka piteni, laulun ääni alkoi heikkenemään ja minä huusin, että laulaa kovempaa. Ja sitten kun lauluääni oli jo häipynyt, juoksin nopeasti kotiin. Pimeän pelkooni sain sitten avun kerran, kun pyhäkoulussa opettaja kertoi rukoilemisesta. Hän sanoi, että kun Jumala ja Raamattua muistaa, niin ei tarvitse mitään pelätä. Lapsenomaisesti uskoin, ja niin seuraavalla kerralla, kun lähdin kaverin luota, oli tietenkin jo pimeä, ristin käteeni. Ja rukoilin 6-vuotiaan tytön tavoin, että Jumalaa ja Raamattua pitää muistaa. Se oli rukous, joka kelpasi kuitenkin Jumalalle. En osannut vielä hienoja sanoja niissä rukoilissa, mutta ajattelin, että siinä oli ajatus, että Jumalaa ja Raamattua pitää muistaa. Ja tietenkin olin tosissani siinä tilanteessa että, ja sain tuntea, että syvä rauha valtasi minut, ja se toimi. Rauhallisesti kävelin kotiin saakka, mutta muistan, kun kerran sitten pusikossa rasahti joku. Silloin kädet aukesivat rististä ja taas juoksuksi. Rukouksella on ihmeellinen voima. Jokainen vilpitön rukous on Pyhän Hengen sepittämä. Sellainen rukous on Jumalalle otollinen. Kun ihminen kääntyy Jumalan puoleen, siinä ilmenee hengen vaikutus. Se on Jumalalle mieleen. Elämässä on paljon haasteita, on iloa ja surua. Meillä on vain tämä päivä, tämä hetki. Huomisesta emme tiedä kukaan. Viime syksynä minun elämässäni alkoi tapahtumaan uutta.
Jumottava vatsakipu ei lainkaan loppunut ja tein päätöksen, että lähden ensiapuun. Siellä kokeiden jälkeen lääkäri oli sitä mieltä, että saan mennä vielä yöksi kotiin, jos veriarvot ovat hyvät. Ja myöhemmin tulee aika vatsaultraan. Sitten kymmenemmässä lääkäri tuli sanomaan, että veriarvot olivat hyvät, mutta jää kuitenkin yöksi sairaala, että otetaan se ultra heti aamulla. Sanoin lääkäri, että nyt teit kyllä viisaan päätöksen, koska minullahan ei ollut kipu hellittänyt yhtään. Sitten kun tutkittiin, niin sieltä löytyy kaksi kasvainta maksasta, jotka jo 2012 olivat siellä pienempinä, mutta nyt ne olivat kasvaneet ja muuntuneet. Lääkäri laittoi kiireellisenä jatkotutkimuksiin. Koepaloista ilmeni, että tällainen etäispesäke ei koskaan lähde maksasta. Tähystyksessä ei löytynyt emokasvainta, vaikka niitä kuinka tutkittiin. Sitten minun siirrettiin Ouluun isompia tutkimuksia varten. Näin unta, että se löytyi ohutsuolesta ja sitä oli muuallakin. Jouluaaton aattona Kokkolan lääkäri soitti, että koska minut on nyt siirretty Oulun kirjoille, niin hänelle on tullut tieto tuloksesta, että haluanko tietää. Ja tietenkin minä halusin, ja kyllähän minä sisimmässäni tiesin, että kyllähän Jumala oli jo puhunut minulle, missä se oli. Ja niin hän sanoi, että emokasvain löytyi ohutsuolesta. Mitään ei tapahdu ilman Jumalan sallimatta. Tunsin, että Jumala on minua lähellä. Syvä rauha hallitsi tilannetta kuitenkin koko ajan. Helmikuun 4. päivä minut sitten leikattiin Oulussa. 10 tuntia kesti leikkaus ja 14 henkilöä oli leikkaustilanteessa läsnä. Teho-osastolta herättyäni kirurgi tuli kertomaan, että leikkaus paisuikin hyvin suureksi, koska laserin avulla päästiin näkemään, missä sitä kasvainta ilmeni. Sisäelimiä poistettiin, etäispesäkkeitä oli 6 kuitenkin maksassa, vaikka niitä alun perin piti olla vain 2. Mutta hän korosti, että kaikki saatiin pois. Siitä suuri kiitos Jumalalle. Voimani olivat hyvin vähissä. Siinä teho-osastolla olin hyvin heikossa kunnossa. Heikkouden tilassa tapahtui ihmeellisiä asioita. Kuin vilminauhalta olisi pyörinyt Jeesuksen kärsimykset ristillä koko ajan. Näin hänen runneltuneet kasvonsa, niissä ei ollut muotoa. Tajusin, että kuinka valtavan työn hän on tehnyt edestämme, sovittain meidän syntimme. Kuinka valtavasti Jumala rakastaa maailmaa, meidän ihmisiä, että antoi ainokaisen poikansa meidän syntiemme tähden. Näin Jeesuksen tuskien suuruuden ja omien tuskien pienuuden Jeesuksen tuskien rinnalla. Jos Jumala olisi kysynyt minulta, haluatko nukkua pois? En olisi voinut vastata, niin kuin Jeesus sanoi, että ota minulta pois tämän mallin, mutta tapahtukoon sinun tahtosi. Minä olisin heikkona vastannut, että minä olen valmis lähtemään. Mutta sitten Jumala vahvisti minua 3 asialla, että minun aikani ei ole vielä siirtyä rajan tuolle puolen. Ensimmäinen asia oli, kun nuorin lapsista, niin hän on lievästi kehitysvammainen, Downin oireyhtymään kuuluva. Ja hänelle olen aina muruäiti. Mieheni soitti ja sanoi, että Juha-Matti oli sanonut, että hän ei pärjää ilman muruäitiä. Tunsin rinnassani, että kuinka Juha-Matti tarvitsee minua. Ei Jumala ota minua vielä pois. Toinen asia, mistä sain taas uutta voimaa, kun eräänä päivänä nuori tyttö, tummahiuksinen tyttö astui huoneeseeni, kaunis tummanpunainen ruusu kädessään. Ja hän toi sen minulle. Sen oli lähettänyt lapsuuden ajan koulukaverini. Kortista luki, rakkaudella tukenasi Irma. Sitä ruusua ihasteltiin, eikä se nuopahtanut koko aikana, kun olin siellä 2 viikkoa Oulussa. Ja vielä se
siirrettiin ambulanssiin, kun lähdin Kannuksen vuodeosastolle ennen kotiuttamista. Se oli rakkaudella lähetetty. Siinä oli rakkautta sinä ruusun lähettäjällä. Kolmas asia sai minut kiittämään ja ylistämään Herraa. Kun leikkaava kirurgi tuli kertomaan vielä leikkauksen menosta, kysyin häneltä, miten kun minulta poistettiin pernakin, alkaako esimerkiksi maksa jotenkin korvaamaan ja suojaamaan infektioita? Hän sanoi, että ei korvaa, mutta sinulla kasvaa uusi perna. Vanha perna poistettiin, ja koska siinä oli etäispesäkkeitä, sitä ei enää ole, mutta tilalle on kasvamassa uusi. Jumalalle tämä on mahdollista, mutta tietysti lääketieteellisesti se ei ole mahdollista. Mutta uusi perna minulla kasvaa. Olin leikkauksen jälkeen hetken pimeässä, mutta en pelännyt kuitenkaan missään vaiheessa. Luotin Jeesukseen, vaikka joskus tuntui, että en enää jaksa. Silti käteeni pysyvät ristissä. Rukouksella on erittäin suuri voima. Kiitän kaikkia esirukoilijoita Turkua myöten. Suurin kiitos kuuluu kuitenkin Jeesukselle. Kun nuorin tyttäreni vuonna 1982 pelastui täpärästi hukkumiselta, löysin hänet veden alta. Hän oli juuri täyttänyt 3 vuotta. Sanoi minulle parin päivän kuluttua, arvaa äiti, mitä näin tuolla veden alla. Jokivesi, mihin hän putosi, oli mutaista. Mitä siellä olisi voinut näkyä? Minä näin Jeesuksen, mutta se oli vielä vähän kaukana. Mistä tunsit, että se oli Jeesus? Hän vastasi, silmistä. Kun astut rajan yli, silloin on vain sinulle merkitystä, kuka on sinut vastaanottamassa. Näetkö ensimmäisenä nuo Jeesuksen ihmeelliset silmät? Jeesus on avannut meille tien isän luo. Hän kärsi syntiemme tähden ristillä. Kaikki on maksettu puolestamme. Ja kun vain otat Jeesuksen vastaan henkilökohtaisena vapahtajana, on sovitustyö täydellinen sinunkin kohdallasi. Syntisin, puutteellisin, ahdistetuin, halveksutuinkin löytää pääsyn isän luo. Ilo, rauha ja rakkaus, 3 suurta lahjaa, jotka vain Jeesus voi antaa. Jeesus on valo elämässämme. Kun avaamme sydämemme Jeesukselle, ei tarvitse enää pimeässä vaeltaa. Hänen valonsa johtaa elämäämme. Jeesuksen verellä pestyt saavat kodin niissä asunnoissa, joita Jeesus on mennyt meille valmistamaan. Jäljelle jää.
kaulasta. Avaa sydämesi Herralle, älä paaduta sydäntäsi, älä käännä selkääsi Jeesuksellesi. Avaa sydämesi Herralle, älä paaduta sydäntäsi, älä käännä selkääsi Jeesuksellesi. Nyt armon päivä on, nyt armon päivä, pelastuksen päivä on. Avaa sydämesi Jeesukselle, älä koveta sydäntäsi, älä käännä kasvojasi Jeesukseltasi. Tänään Jeesus sua kutsuu, ja hän tahtoo sulle uuden elon lahjoittaa. Tänään Jeesus armahtaa, tänään Jeesus tahtoo sinut pelastaa. Avaa sydämesi Herralle, älä käännä selkääsi Jeesuksellesi. Rauhaa teille kaikille, jotka kuuntelette siellä omien vastaanottimienne äärellä tätä kokousta. Tämä mun puheenvuoro voitaisiin oikeastaan nimetä sillä tavalla, että pastorskan arkisia aha-elämyksiä. Mä oon tässä viime aikoina nauttinut sellaisista psalmeista kuin matkalauluista, ja jossakin vaiheessa jo täällä seurakunnassakin niistä puhuin. Mutta ne ei ole jättänyt mua rauhaan, nämä matkalaulut. Siellä psalmista 120 eteenpäin löytyy Raamatussa vähän reilu, olisiko 13-14 matkalaulua, ja ne jotenkin kuvaa niin mahtavan hienosti tätä meidän elämää. Siellä mennään ylös ja siellä mennään alas. Siellä välillä huudetaan syvyydestä ja sitten taas välillä kiitetään Herraa ja välillä jaksetaan siunata sivuille. Ja koko se elämän kaari on siinä näkyvissä. Ja kuitenkin kaikessa siinä kuitenkin semmoisena punaisena lankana, että Jumalan hyvyys, hänen läsnäolonsa. Mutta mikä näihin matkalauluihin mua tätä pastorskaa sitten rupesi viemään, oli yksi tällainen kokemus. Taisi olla tämmöiseen kännykän päivän sanaan kolahti tällainen paikka, kun jotka Herraan turvaavat ovat kuin Siionin vuori. Se ei horju, vaan pysyy ikuisesti. Ja en ollut aikaisemmin oikeastaan miettinyt tätä asiaa tällä, mutta yhtäkkiä mietin, että hyvänen aika. Minäkin voin olla siis niin kuin Siionin vuori. Itse olen kasvanut ja syntynyt ja kasvanut vuorten välissä tuolla Japanissa, ja kun tultiin sitten aikanaan Suomeen, niin melkein tuli semmoinen avoimen paikan kammo, kun ne vuoret ei ollutkaan siellä enää siellä horisontissa aivan niin kuin varjelemassa ja suojelemassa. Ja sen takia ehkä vuoret ovat mulle rakkaita. Mutta tämä Raamatun paikka, jotka Herraan turvaavat, ovat kuin Siionin vuori. Varmasti tällä on olemassa joku sellainen hieno teologinen merkitys, mutta minulle, tämmöiselle arkiselle pastorskalle, sillä oli hiukan arkisempi merkitys. Mä mietin, että voisinko minä olla Siionin vuori. Minulle vuoret ovat aina olleet paikkoja, joissa elämä asettuu oikeisiin mittakaavoihin. Kun pääsee sieltä laaksoista ylös korkealle, näkee sen maiseman, näkee sen, mitä Jumala on luonut, niin jollain lailla siinä kokee itsensä, että hyvänen aika, näin pieni ihminen. Ja kuitenkin tämä suuri Jumala on minun kanssani. Ja mietin, että voisinko minä olla jollekin tällainen Siionin vuori. Että kun hän omissa
ongelmissaan omien pimeitten aikojensa keskellä. Voisin hänen rinnallaan kulkea ja näyttää, että hei kuule, katsotaanpas vähän korkeammalle. Nostanpas vähän korkeammalle ja katsotaan oikeassa mittakaavassa, oikeassa perspektiivissä näitä asioita. Ja huomataan, että Jumala on minun kanssani. Ollaan ehkä niin kuin Elisa aikoinaan sen palvelijansa kanssa, kun oli vaikea tilanne ja palvelija pelkäs, mutta Elisa näki vuoren rinteellä Jumalan sotajoukot ja Elisa rukoili, että Herra avaa hänen silmänsä, että hän näkisi. Että minä voisin olla sellainen Siionin vuori, joka voisi rukoilla kanssamatkaajani kanssa, että Herra avaa hänen silmänsä, että hän näkisi. Mutta tälle päästäkseen tämmöiseksi Siionin vuoreksi, niin mä luulen, että meillä on jokaisella semmoinen matka kuljettavana. Niin kuin niissä psalmien matkalauluissa, semmoinen joillakin pitempi, joillakin lyhkäsempi, mutta semmoinen, mikä menee ylös ja menee alas ja siinä opitaan asioita. Ja seuraava pastorskan aha-elämys liittyy tähän. Olin ajelemassa tuolla talvista tietä ja en ole mikään kauhean hyvä ajaja talvisin ainakaan, enkä oikein tykkään näistä lumisista teistä. Ja vielä kun asutaan pikkusen korkeammalla kuin paikalla, niin se pieni mäki sinne kotiin, niin se aina jännittää. Onko se aurattu? Onko se hiekotettu? Ja kun ajelin sinne kotia kohti, niin yhtäkkiä mun sisimmässä rupesi soimaan, että tien aukaisia käy heidän edellään. Ja mä mietin, että jos Raamattu olisi kirjoitettu Suomessa, niin olisikohan siinä lukenut, että lumiaura käy hänen edellään ja hiekoittaja. Se olisi ainakin mua siunannut siinä hetkessä eniten. Mutta se Raamatun paikka löytyy Miikan kirjasta. Täällä sanotaan, että heidän edellään kulkee tien aukaisia. He raivaavat tiensä, murtautuvat portista ja lähtevät. Heidän kuninkaansa kulkee edellä, Herra johtaa heitä. Tällaisen tien aukaisijan matkassa, kun lähtee kohti niitä omia opintopolkuja. Kun hän sanoo, niin silloin portitkin aukeaa. Ja hänen kanssaan on turvallista kulkea, kun hän kulkee edellä, kun hän johtaa. Olin tällä viime viikolla, taisi olla, kun vein Kuopusta kouluun ja lähdin sitten ajelemaan kotia päin, niin siinä vastaan ajeli semmoinen nuori isä pienen tyttären kanssa polkupyörällä. Ja heillä oli aika reipas vauhti ja ylämäki. Ja sitten huomasin yhtäkkiä, että isä isolla polkupyörällänsä ja pieni tyttö pinkillä pyörällä ja pinkki kypärä päässä. Kauheita vauhtia tullaan ylämäkeen ja sitten huomasin, että isän käsi oli siellä pienen tytön selässä. Ja sinä aamuna se puhui minulle siitä, kuinka taivaan isä on. Hän on tienaukaisia, mutta hän on myös siinä vierellä. Ja jos ylämäki tuntuu raskaalta, niin siellä onkin iso käsi, joka johdattaa eteenpäin, joka tukee. Ja tätä matkaa, kun sitten mietin edelleen, niin mietin, että voinko itse vaikuttaa sitten tähän matkantekoon millään tavalla. Onko se vaan se tien aukaisija ja minä seuraan häntä turvallisesti. Ja se on jotenkin hienoa, kun pystyy turvallisesti seurata häntä. Mutta seuraava aha-elämys kertoi minulle, että kyllä minäkin jotakin voin tämän oman matkani laadun eteen tehdä. Kuuntelin Raamattu-podia, jonka Kuopus oli mulle suositellut. Ja sanoin, että kuuntelepa sä äiti tällaista Raamattu-podia, että se olikin uusi ajatus, kun aikaisemmin on aina lukenut Raamattua, niin joku muu lukee sitä minulle. Ja siellä heti Mooseksen kirjan alussa, niin ensimmäisessä Mooseksen kirjassa sanotaan, että Jumala loi, hän loi, teki tätä luomistyötänsä, niin sitten hän pääsi tähän, että kasvakoon maa, ja siellä jatkuu, hedelmäpuita, jotka maan päällä kantavat hedelmissään kukin lajinsa mukaista siementä.
Ja pastoska joutui pysäyttämään kännykkänsä ja miettimään kukin lajinsa mukaista siementä kantavat hedelmissään. Ja minä rupesin miettimään, että mikä on minun lajini. Mikä on se laji, jonka siementä minä jätän matkani varrelle, kylvän sinne omalle pellolleni, omalle saralleni. Ja kun olen matkaani mennyt eteenpäin, mikä siellä rupeaa itämään minun jäljissäni? On varmaan harha kuvitelmaa ajatella, että jos minun elämässäni ei kaikki ole kunnossa, niin se siemen, mitä minä kylvän, on kuitenkin ok. Se on sitä samaa siementä, mikä minun hedelmäni sisällä kasvaa. Ja se vei vähän semmoiselle tiukalle paikalle miettiä, että miten, missä tilanteessa itse olen. Mikä on minun lajini? Kantavat hedelmissään kukin lajinsa mukaista siementä. Mitä kasvaa sen polun varrella, jota minä olen kulkenut? Mikä on sinun lajisi? Ja seuraava aha-elämys tällä matkalla löytyy Luukkaasta. Antakaa, niin teille annetaan runsas mitta, tiiviiksi painettu, ravisteltu ja kukkurainen annetaan teidän syliinne. Niin kuin te mittaatte, niin teille mitataan. Niin mahdottoman tuttu Raamatun lause. Ja jostain syystä sillä usein on vähän sellainen negatiivinen merkitys, että niin kuin te mittaatte, niin teille mitataan. Mutta tämähän olikin erittäin positiivinen Raamatun lause. Antakaa, niin teille annetaan. Se lähti siitä, että minä annan. Ja mitä annetaan? Runsas mitta, tiiviiksi painettu, ravisteltu ja kukkurainen. Taisi vähän perheenjäsenet ihmetellä, kun pastorska naureskeli kotona. Nämä sanat soivat aivan päässä, että runsas mitta, tiiviiksi paineltu, ravisteltu ja kukkurainen. Jumala ei anna meille niin kuin japanilainen riisimitta. Ihmettelin aikoinaan Japanissa, että minkä takia riisit, joita keitin keittimellä, oli aina pikkusen liian kovia. Kunnes japanilainen ystäväni sitten kysyi, että miten sinä mittaat noita riisiä. Ja näytin hänelle, miten riisimitalla sitten mitataan. Ja hän sanoi, että ei hyvänen aika päivi, kuule riisiä ei mitata noin. Riisi otetaan siihen mittaan, äkkiä tasataan se ja sen jälkeen kaadetaan sinne riisikeittimeen. Minä olin ravistellut ja painanut, että se varmasti menee tiiviisti sinne. Ja sinnehän menikin paljon enempi riisiä sitten kuin olisi saanut mennä. Jumalan mitta ei ole japanilainen riisimitta. Se on tiiviiksi paineltu. Se on ravisteltu ja se on vielä sen lisäksi kukkurainen. Ja tällaisia lahjoja me voimme saada, kun aloitetaan itse se hyvän kierrätys. Antakaa, niin teille annetaan. Ja mitä? Siunatkaa, sillä siihen teidät on kutsuttukin, että perisitte siunauksen, sanoo Pietari. Jos me tällaista siunausta levitetään ympärille, jos meidän hedelmän laji on siunaus, niin kun me ollaan se oma polkumme kuljettu, niin niitä siunauksia kasvaa sen polun varrella. Eikä siellä ole mitenkään vähän niitä siunauksia, vaan runsas mitta, tiiviiksi paineltu, ravisteltu ja vielä kukkurainen siunauksia. Siinä menee polku, missä tämä uskon ystävä meni. Ja katsokaa, mitä kukkii siinä polun varrella. Tällaisia ajatuksia, nämä kaikki lähti sieltä Siionin vuorelta. Ja ajattelin, että jospa minä oppisin vähitellen tämän oman matkani varrella olemaan Siionin vuori. Se ei mielikuvana ja kielikuvana ole niin kauhean imarteleva ehkä, mutta jos voisin olla sellainen Siionin vuori, joka kanssamatkaajilleni osoitan, että katsopas, nostetaan ylös katse ja nähdään tämä kokonaisuus.
Ja nähdään ne sotajoukot, jotka ovat siellä vuorilla. Ne Jumalan sotajoukot, jotka ovat sinua varten, minua varten. Ja matkalaulut. Me lauletaan niitä kaikki oman elämämme varrella. Äsken Sirkka-Liisa kertoi omista kokemuksistaan. Enkä usko, että ne laulut soivat niin kirkkaasti siellä sairasvuoteella kuin äsken tässä rukoushuoneella. Mutta ne olivat sen hetken lauluja. Ja välillä huudetaan ihan sieltä syvyydestä. Mutta nämä kaikki matkalaulut, oli ne sitten onnellisia, iloisia tällä hetkellä, tai surullisia ja ahdistuneita, jopa semmoista pelkkää huutoa. Ne ovat vain tämän matkan varrelle tarkoitettuja. Aikoinaan meidän yksi lapsista, joka oli aika vilkas pienenä, ja olin oppinut sen, että kun Jumalan palveluksiin lähdetään, niin kovin nopeasti ei sitten laiteta niitä juhlavaatteita päälle, koska muuten joutuu ehkä laittamaan useammat uudet juhlavaatteet ennen kuin pääsee sinne rukoushuoneelle asti. Ja hän sitten kovasti odotti sitä, että saa pukea juhlavaatteet päälle. Ja ensin hän kysyi, että äiti, saako ruveta jo odottamaan? Ja ehkä äiti oli jossakin vaiheessa, kun niitä lapsia siinä pyöri ja oli kiireinen pastorin perheen sunnuntai-aamu, niin jossakin vaiheessa sitten sanonut hiukan kireässä äänilajissa, että kyllä se tulee aikanaan, ei tarvitse odottaa. Mutta tyttö kysyi, että äiti, saako jo ruveta odottamaan? Ja sitten sai ruveta odottaa, niin seuraava oli, saako jo pukea juhlavaatteet päälle? Ja mä sanon teille nyt siellä, jotka katsotte tätä Jumalan palvelusta, että saa ruveta odottaa. Saa ruveta odottaa sitä päivää, jolloin juhlavaatteet puetaan päälle. Ja silloin pannaan nämä matkavaatteet pois. Ne on likaantunut tämän matkan varrella. Ja kaikki se, mitä on tässä ollut, se jää taakse. Ja sillä ei oikeastaan ole enää mitään merkitystä, jos me saadaan silloin pukea ne Golgatalla maksetut juhlavaatteet päälle. Ja näillä sanoilla mä haluan teitä siunata ja rohkaista siellä, jotka kuuntelette tätä Jumalan palvelusta. Jotka Herraan turvaavat, ovat kuin Siionin vuori. Ainut ehto sinne oli turvata Herraan. Ja sen oppii tämän matkan varrella, kun käy näitä laaksoja ja käy näitä vuoripolkuja. Ja me saamme odottaa sitä hetkeä, että saadaan pukea ne Golgatalla maksetut puhtaat juhlavaatteet päälle. Ja siellä ei enää tarvitse laulaa matkalauluja. Siellä ollaan perillä. On armo suuri ihmeinen, se muutti sydämen. Tieni valaisee.
jokaiselle teille me haluamme toivottaa siunausta. Saakoon taivaan Isä näiden laulujen, näiden puheitten, todistusten kautta jäädä puhumaan ja siunaamaan sinun elämääsi. Ja virvoittakoon jälleen tämä hetki sinun elämääsi. Ja näin me haluamme yhdessä, sinä siellä kotonasi, missä katsotkin tätä tilaisuutta, voit yhtyä tähän Herran siunaukseen ja me siunamme toinen toistamme Herran siunauksella. Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Katsokaamme ylös taivaaseen ja nähdämme siellä Jeesus Kristus. Hän istuu valtaistuimellansa. Kumartukaamme hänen eteensä. Katsokaamme ylös taivaaseen ja nähkäämme siellä Pyhä Isä. Hän istuu valtaistuimellansa. Kumartukaamme hänen eteensä. Katsokaamme ylös taivaaseen ja nähkäämme siellä Pyhä Henki. Hän loistaa heidän kaikkien kasvoiltaan.